No joo, perjantai huomenta. Tuli vähän suunnitelman muutos, kun oli tarkoitus pikkutukkia ottaa tuolta tuolta. No sieltä, mistä minä kerron se 3 000 videollekin se työelämän kerran. Oli niin nollakeli, ettenkään on lähtenyt yrittämään. Tulin tänne 100. Paljonko tästä nyt tullut? Tullaan tänne 130 kilometriä. Eiku 140 kilometriä, kun sitä tulee. Yleensä täällä on -7. Jaa, katohan täällähän on täyttöpuita näkyy juonnettu. Perkele, sekö oli noin tiukka tuo käännös tuonne, sekö ei onnistu tuota kurvatakaan nuu. Perkele, se on käytävä aina tuolla kääntymässä tuolla. Kesätien päässä, se on näkyy tuonne jättänyt lokaasua ehkä siinä takaisin tulossa. Oho, kellään parilla nipulla. Laittako täyden kuorma? No kahtapa. Tänään katsotaan. Vähän perkele jäätynyt nuo hiekat tuonne, kun se eilisestä asti oli. Tää oli kyllä yön lussan puolella tuolla tuskin, ne nyt on jäätynyt. Reilu puoli laatikkoa jää eiliseltä. Niin. Ne on yö ollut laatikossa tuo. Ei taida tulla mitään. Niin kuin ne oli perkele jääty sinne ne pohjimmaiset hiekat. Saattaa sitä jottaa vaan. Ei helvetti, tää ei oo tullu mitään. Mä et oo saanut mennessä jo vähän lyö sandaliinia siihen. Haluuko sinne jotta, kun se jää niin tummatun? Jää, kyllähän sinne valo. No siinä on vähän tuommoinen puolen sentti tai tuommoinen vitilumi tuossa raitteen päällä, niin se ei vaan näy. Saatana vettä, onko kuin mahoa. Tie. Oli vähän meininki tässä tuota Tervolan korma ottaa, niin siinähän on perkele. Ihan nokoo tuota. Tälle päivälle. Tältä tulee kuitenkin 200, mitähän sitä tulee. Tämä oli varmaan 250 kilometriä. Niin. Se on ihan hyvä perjantaa päivän reissu.
pitää tuota... Tää tämä viikko on ollut muuten niin ihan tolokku ja 12-13 tunti päiviä koko viikko. Oi, kyllä mennyt yhdelle laskalle miehelle jo ihan tarpeeksi. Niinhän se on tapana meillä ollutkin, että se tuota... Mikä se on semmonen koura? Tää on semmonen... Se ei oo kauha, kun se on semmonen... Millä se on metästä? Onko se niinku kaksi semmoista pientä kauhaa, mitkä puristaa? Tuo, ennen tuommoista nähnyt. Ja taas nekki. Niin, että se on niinku perjantaa on pyritty puolen päivän aikaan viimeistään 1-2 niin lopettamaan. Kerkää huilata. Nyt on itse asiassa muuten viikolla oli tuolla etelässä, muista mikähän firma se oli, niin sillä oli tuota työpaikka-ilmoitusta, että niitä on kuskeja ja Facebookissa näkyy olevan, niin. Siihen oli oikein kirjoitettu, että tuota, shift sharing, eikä vuoroajaa maanantaa aamusta alkaen ja perjantaina lounaaseen asti. Sillä oli kirjoitettu niin jo työaikaisin. Niin hirvittää ollakin, ei näitä kannata tuota kuolemaa asti aijaa. 3 kuormaa näitä piti olla täällä kuusen tukkia. Saa nähdä, joutu. Kyllä tätä varmaan joutaan juontamaan. Ensi viikolla oli kyllä hyvät kelit vielä. Näitä taas alkaa tyhjentelemään näitä talviteitä. Se on sitten pääsiäinen on jo sitten, onko se seuraava viikko. Niin. Kaikkihan tietää, miten se käy talviteijien niin pääsiäisestä eteenpäin. Ne loppuu muutamassa päivässä ylle. Mä vaikka pääsiäisenä olisi 30 pakkasta, niin seuraavalla viikolla niin häviää kaikki talvitit. Mitä täällä on? Mänty pikkutukki on tuolla. Katsotaan mä kääntyinkö Mercedes kolmiakselisen Volvon kanssa samoja jälkeen. Ei puhettakaan. Ei puhettakaan, Mersu on vain kaartta. Mersu on vain kaartta. Kovasti on tullut kommenttia, on onnitteluja ja kehuja. 3 000 tilaa ja videoja. Ja. Ei kaikki, ei ole kerennyt, ei vastaamaan, eikä vielä ole ainakaan jaksanut alkaa naputtelemaan. Meni niin iltaan. Alkoi tulla niitä kommentteja. Kiitoksia vain kehusta ja jos kerran videot maistuu, niin mikä siinä. Ei haittaa ollenkaan. Ahto, siellä oli missään Kreikasta asti, kun siellä oli yksi kommentti, oli hän täällä kahtoo. Täällä kahtoo. Niin, minä paan tähän tuon kivi on kengissä. Ovi oli jäätynyt kiinni. Sen verran kosteat oli lähtiessä nyt pakkasta. No niin, nyt on kalossit jalassa. Niin, minä pistän tähän väliin sen arvontavideon. No niin, nyt on arvonnan aika ja se menee samalla kaavalla kuin silloin 2 000 arvonnassakin. Niin. Eli tästä
videosta nyt otan kommentit tai kopion linkin. 214 kommenttia tässä. Vastauksia, jos siellä on kommentteja, ei ottaa vastauksia, niin ne ei tuu sitten matkaa. Arvonta ja siinä on, näkyy koko video oleva. Ja minun eilinen video näkyy olevan tuossa listalla. Niin näkee, että se on ainakin nyt tänään perjantaina tehty, niin kuin lupasinkin edellisellä videolla. Ja siitähän me lähdetään. Kopioon linkki. YouTube Comment Picker on tämä ohjelma, millä teen. Eli tämä on se sama, mikä viimeksikin. 500 kommenttia maksimissa. Siihen me aletaan linkittelemään ja liitä. Täällä on just näitä pystyy valittamaan näitä, niin että ei panna kommentteja. Eikä kommenttien vastauksia ei laiteta eikä mitään niitä. Voittajien määrää en pysty vaihtamaan, kun se pitäisi olla premiumi. Ei niin monesti tunneta arvontoja, niin en ole laittamaan $8 kuukausi. Animation show random names, eli nuo, että nimet näkyy. No minä äskettäin naputtelin jo tähän sekunnit, niin panin omaa syntymävuoden, eli 79 tuohon. Tuon aikaa se laskee niitä ja sittenhän se tämä vaikea, että saadaan me koko arvontaa käyntiin, kun automies on kyseessä, niin yhteen lasku pitäisi harrastaa. Pitäisikö meillä kokkeilla vaikka 14 tuohon? Get YouTube comments. Amount of comments, eli siellä on ilmeisesti on vastauksia niissä kommenteissa, niin 204 kommenttia on mukana. Ja siitähän se lähtee arvontalaudun raakamaan. Noin. Arvonnassa ei ole mitään ulkopuolisia tahoja mukana, ei ole YouTube eikä Motonetti, eikä se mistä huppari tulee ja painatus, niin ne ei ole millään lailla tässä matkassa, että nämä ihan menneellä YouTube-tuloilla kustannetaan kaikki nämä. Minä kommentoin voittajan kommentin alle sitten sähköpostiosoitteen niin, ja laitan sinne, mitä pitää tietoja laittaa, niin saa laittaa sitä sähköpostilla ja siinä voi mennä varmaan pari viikkoa. Minä nyt tilaan viikonlopun aikana sen hupparin. Tai sitten hupparin tilaan, kun saan koon tietoa, että minkä kokoinen. Ja Torniosta haen lahjakortin. Niin ne laitetaan sitten postissa tulee. Katsotaan, kelle se nallin napsahtaa. Sukulaiset on sitten ulkon, jos minä tunnistan vain tuosta nimimerkistä. Niin ei tuu mitään pahaa mieltä kellekään. @ink497, onneksi olkoon, olet voittanut hupparin ja huntin lahjakortin Motonettiin. Ei siinä. Minä alan editoimaan. Minä panen tämän nauhalle tuonne. Ja siihen perään sitten laitetaan minä kävin vähän Tervolan tukkia tuossa ajamassa. Minä palaan siihen sitten sen normi 1,5 tuntia liki taitaa olla. Video. Semmon. Jaa, onko se perkele?
Ja ajattelin, että on riivukin jummi. Riivukin jäätynyt vissiin jummi. Nostellaan vaan muutama korallinen siinä. Meilläkö se tuota, eikö meni sen nollaan? Tuossa on ne pakoputki, niin se on paljasti höyryä. Höyryä vähän joka suuntaan tuosta. Saatana paattuu tuo huominnokka ja kaikki. Noin nämä oli saatana raska. Raska hija. Hija mä täyttöpuiksi tuon pari nippuja. Helvetin komura, kun se ei uppua mihinkään. Sää viime yönä satoi ihan kaatamalla vettä tuolla E4:llä. Siellä oli tuolla Strömsundissa, niin mitä se mennä kaaliksista, 20-30-5 kilometriä, mitä sitä mennä. Vai ei mennä, sitä mahtaa perkeleen. No kuitenkin niin 35-40 kilometriä eteenpäin. Siinä on semmoinen pöliä kohta. Minä tiedän, miksi sitä ei korjata sitä kallistumaa siitä E4:sta. Siinä kai vissiin oli joku puuauto lähtenyt. Minun kehityksen mukaan tyhjänä se on ollut. Niin. Lähtenyt luiruamaan ja kääntynyt poikittain ja henkilöauto ajanut sitten siihen. Perää. Siinä on niin kauas jätetty nämä pinot. No ei tässä paljon ole, ei me olisi kyllä päässyt edes tuu. Helvetti, niin on lastausautolle tehty pinoa. Päällikkö oli tuolla saaressa yöllä käynyt, sitten oli viitteessä käynyt ja se tuli takaisin, aivan oli peilin jäällä kaikki tiet. Tuli saareen mennyt sitten, sanotaan aivan laijasta laittaa meni auto sillä saaressa kun ajoi. Ei niinkö mitään pitoa ollut rattaassa. Tämä meni kokonaan laatikot tyhjäksi tuota hiekottajista, kun se oli taitellut siltä, että pääsee mereen jäälle. Oho. Vissiin kaikki samalla numerolla nämä puhut. Tarvi eritellä ennen. Onpa kaukana nämä pino. Vaikka ajasta on sellainen vallin kiinni aalto ja tuonne umpiseen työn tuonne tukijala, niin siltikin liian kaukana. Siksi en tuota liveessä ala pitämään sitä arvontaa, kun tuota... No, mikä se? Eikö se ollutkaan... Onko se vittu joku katkennut kove? No menee nyt vaan.
kun liveä nyt ei moni kato. Sen näkee itse kukaan niin sille katsomiskerrosta. Niin. Sen takia en liveessä pidä. Ja toisekseen, että aina joku on tekijäoikeus. Minä en tiedä, mistä ne oikein tulee ne tekijäoikeus. Vaikka ei mitään ääniä ole, se aina tulee se huomautus. Joka ikisestä livestä on tullut se huomautus, niin ei ole uskaltanut nyt pitää sitä liveä. Kun... No vittu, kun ne sulkee tiliin, niin se on... Ei siinä mitään omittaa sillä tavalla, niin onko mitään vakavaa rikosta ja rikkeitä minun mielestä kyllä ollut. Että... Kun se tulee, se aina on varoitus on sillä päällä, niin kun live on lopettanut. Niin. Se on vaan vittumainen YouTubelle, jos se saa sulukee kanavan, niin se on vähän vaikea alkaa enää tekemään uutta kanavaa, millä että pystyy kaupallistamaan tätä hommaa. Niin minä olen käsittänyt sen homman. Sinne pitää kuitenkin henkilötiedot antaa siihen kaupallistamishommaan, niin eihän se onnistu. Onnistut, no tietysti firman perustaa sitten. Sittenhän se on eri jutka. No voi kutakuunnit tasalleen päättynyt, se vaan purkkaatuu. Semmonen hommeliini. Helvettikö ne on tuonne pajukkoon laittanut? No. Jumissa. Minä katsoin, että ne koulussa opettaisiin, että pitää siivota lanssin pinon pohja. Ei mitään tökkeitä ole. Mennään vaan nuo toisinpäin, kun se oli tyveksi. Viepparilla nipulla tuohon, kun sieltä kuitenkin on melko varmaan joutuu juontamaan täältä näitä puita. Niin. Niin. Sama on vieppoa sieltä täältä. Ja toisekseni en jaksa alkaa kettinkejä laittamaan, että täydellä kuormalla aiemmin. Niin kun puu ajossa, niin se on kettingin laittaminen oikeastaan semmonen asia, mitä niin vihaa ylite kaiken. Minä en ole ikinä tykännyt siitä hommasta. Minä ennemmin vaikka juonnon vielä vaikka 10 kilometrin päähän kaksi nippua. Että ei tarvi vaan alkaa ryömimään ja konttailemaan tuolla. Eri asia sitten jos Joonin mäkkiin pysähtyy, on ihan pakko laittaa, niin silloin laitan. Mutta nyt ei ole mikään pakko laittaa, kun vievi. Täyttä puita tuonne. Valitsen vaihtoehdon C. En laita kettinki. Ja siinä sitä samalla pystyy vähän niin kuin haistelemaankin, että minkälainen se on tuo. Kahdella nipulla, että miten se tulee. Niitä on tässä vuosien varrella ollut, niitä on ollut paljon semmosia
mitä on sivusta seurannut, niin se ei tarvitse kummonen paikka olla, niin ensimmäisenä pannaan ne ketti. Ei katso ihme, että niitä pitää aina niitä kettikään olla laittamaan, niitä pannaan joka paikka. Katsotaan, noin ei yllä noin pohjapuihin. Saatana jätetty nuun kaavus. Joo, ei. Oliko se niin ohuttu? Helvetti, tämä on niin ihan tyyli kyllä. Ei niin syltänyt, vaikka olisi ajanut tuohon valliin kiinni. Se on vain se oma napa. No, tämä on pitkästä aikaa lanssivissiin, mistä ne on kuitenkin metän puolelta koneen miehet purkana. Ei, ne on niin saatana jäässä tuolla mun puolella. Se pitää pukata linkkuun tuolta noin. Linkkuun tökäättä. Niin, ensimmäinen lanssi pitkään aikaa, missä on koneet metän puolelta purkana. Oli niitä vissiin tuolla alakupäässä oli, mistä minä mäntypukkia lastasin silloin, mikä päivä se oli. Siinä oli niinku yksi kone kormallinen purettu tuota tien puolelta. Ja näin hyvä tie, niin on ihme, etteivät ole tulleet tänne särkeen. No. Liikkuskaan toi jouset alla lähdöllä. Katsotaan, miten ne äijän käy. Saapiko niitä siihen? Saapiko niitä siis? Meni ihan se 2 metriä sivuun. Joo, mutta se meni nyt niin taakse, että yltääkö niihin silti. Vaapi niihin juuri yltää. Katsotaan sanoa leku. Nyt justiinsa ylti tuohon, vaan tuolla vielä tuolla eteenpänä. Aivan panna tuohon. No, taas oli jäätynyt kiinni. Olkoon oikeastaan tällä vehtätiellä roja roikku. No, eikö se yllä sitä taempaa ottaa? Just ylt. No. Mikä? Ja pattiko siinä oli, kun se ei halunnut lähteä luista. Noin. Siirrytään toiselle pinnalle. Toiselle pinolle, joo. Tai seuraavalle pinolle, kun näitähän on useampi pino. Just ennen kerkeisi taakokin tullut.
Tuo se on vähän lähempänä tuossa tuo pino. Pinokkia. Yläreunasta, kun tämä on pikkusen niin vastasilla tässä. Joo. Tulee maata vasta. Maata vasta ja suorassa vielä. Kun kurkka niin tietysti lähtee jalka alta. Nokka tuulilasi. Alkaa vähän niinku kirkastumaan. Toivottavasti kirkastuukin. On pikkusen ryyteissä kamppetti. Lähtiessä oli nolla keli ja sohjo lensi. Sitten tuossa välillä menin kuivalle tuota. Oli nämä kaikki samalla numerolla, missä täällä oli 9428. Oh. No mä tuossa. Anna mä tuosta noin. Hirmu isoa kourallista oli ottanut sen 4 puut. Vaakata tuon kärryyn erilleen, tuossa näkee tuon vaaka. Eilen vaaka tehtaalle vei niin vaakalla tietenkin laiton. 130 kiinni. 130... Niin on, niin on, 130. 130 kiinni. Heitti. Oli pikkunen työmaa eilen käydä sillä siellä. Mistä minä se video niin 3 tonnin videon kuvasin. Helvetti 10 senttiä oli pöperlunta siellä. Oli ihan se pikkusen raskas keli. Vaikka sitä ei usko, että tuommoinen vitiin lumi, että kun ajat, niin se lentää metrin päähän renkaan kuppelta sen lumiin, niin näyttää, että ei se nousi siltä sitä mäkkeä, vaan nousi se on. Onneksi oli hiekkaa sillä alla, vanhoja hiekkoja, niin ne oli pitänyt vähän semmoisena niin kuin nihkeänä se pinna siitä. Ja sehän alkoi ratas pitämään heti siellä ylempänä, missä oli hiekka, nousi sitä törmää ylös. No! Tuommoisia saatanan pikoumeita ottaa.
että ei minä puraa niin haittaa, vaikka kyllä oksia on. Niin tuo. Sitten sieltä pitää alkaa juontamaan tuonne mäjen päälle sinne välikääntöpaikalle. Sittenhän ne on ketjut laatettava, tällä pitää niin monesti käyvä, niin se epäonnistumisen mahdollisuus tuota, se vaan kasvaa. Mitä useamman kuorman hakkee, se jossain vaiheessa niin se käypi se lipsus. Joku nappulan virhe tulee, kun alkaa ajamaan vähän niin kuin takki auki sitten tuossa. Sitten tää on eri asia. Ja tässä kyllä pitää tuon takaa perälle laittaa, kun tässä ei ole laukasta vielä hiekottiminen, ei saa siihen. Tässä ei ole samanlaiset kuin Volvossa, että se tuota, saapi laukastua kauemmaksi se hiekottaja, niin se on tässä takaa perälle laitettava. Ja no siinäkin on tuota, vielä sitten se, että siinä on kahtapuolinen tasausäätöventtiili tuon takaperän kohdalla, että onnistuuko siihen laittaa kettinkeen. Onnistuu se laittaa kettingin, mutta se pitää kans olla sitten, että ne kans on niinku oikeesti laitettu ne kettingit, että ne ei. Ei tuota oo yhtään löysiä niissä, siinä ei hirmu rakoo ei oo. Tuossa mitkähän ne on tuota, ennen vähän Nordic Chain Signit olla, eli entinen kunnepauva, mikähän oli se merkki. Yliheitto piikkikettingin, tämä on kolmiaanat. Samat mitkä oli Kaniassakin kuletin matkassa. Näkkään nyt tässä Mersussa hirruustuvan kettingit, kun tuut hiekottimet laittoi. Katoanko alkaa mennä perkele? Huurun lasi. Jää siihen 2 kunnan nippua. Mikähän oli muuten... Eilen näkkiin tuolla mainoksen siitä... Mikä satana havumetsän lapset se oli, kun ne silloin tuolla pellossa kolarissa, missä ne hakkasi, Aalistunturissa, missä ne hakkasi silloin, kun ne satana sätkänpolttajat oli siellä leiriytyneenä, niin sehän on tehty semmonen dokumenttielokuva siitä. 26. päivä, kun se oli tätä kuuta, niin maikkarilla, kun se näki. Minä luulen, että se on semmonen ohjelma, että tuota verenpainelääkkeet ja nitrot ja kaikki mahdolliset tuota, lääkkeet ja iso pullo viinaa, niin pitää olla käy ulottuvilla, kun sitä alkaa kahtomaan. Minä luulen, että se voi käydä niin hermoa. Havumetsän lapset ja taisi olla ohjelman nimi. Se TikTokissa näkyy tuota
Mikähän se oli se? Se oli sen joka tekee sitä dokumenttielokuvaa, niin sen TikTok-sivu se vissiin oli. Niin se vaan feedissä siellä oli se video, niin se kahtaa, kun se tuota motokuskia jututtaa, että me ollaan, että meillä alkaa mielenosoitus, että voitko lopettaa tuota. Mitä se siinä kaikkea sanoi? Kuvattu pimmeässä. Joo, eilen näkyy se pätkä eilen, että jos on missä, minä näkkin käsin. Tuut! Joo, minä en muista, ihan vaakanappia painaa, kun on viimeisille yksittäin. Niin, siinä on joku 20, vähän kai noin parikymmentä tonnia, jos 28 tonnia painaa. Niin, oli pelottavaa olla noin lähellä, kun se moton lähellä seisoo siinä sukset jalassa sillä umpihangessa. Itse jos olisin ollut siellä, niin en tiedä mitä olisin tehnyt. Eikä varmaan olisi niin pystynyt edes antaa kuuluakaan niin, mitä olisin sanonut niille. Se olisi varmaan ollut, kun olisin vastannut niille, niin se olisi piip, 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 piip kuulunut vaan. Vittu, olisi pitänyt vähän loukko. Vähän sen taimas siirtää tuota nippua. Vähän keväämmin se rullaa. Helvetin ilmaston vouhotuksen. Joka toinen päivä kirjoitetaan, että mittaushistorian kuumin vuosi ollut ja talavi, lämpimin talavi. Ja sitten taas kirjoitetaan joka toinen päivä, että kylmin talavi. Melko sairasta tuo koko ilmastohömppä. Tämmöistähän on ollut helvetti 90-luvulla tämmöisiä ilmoja. Ja niitä on kaiken maailman tilastoja, mitä näkyy. No nehän tietenkin näiden hörhöjen mielestä, niin nehän on feikki-uutisia semmoinen. Missä näkyy ne syklit, että ne on tietyn vuosikymmenien välein, niin tapahtuu tämä sama ilmiö, että talvet on vähän leudompia. Jäätikät sullaa ja sitten taas on kylmempiä ajanjaksoja parikymmentä vuotta. No vaan saa pikat niistä puhua, kun ne heti sanoo, että se on feikki homma. Samanlaista feikki hommaa se on heilläkin. Eihän se ole samanlainen tottuus, se on se heidän tottuuskin kuin mitä on muut. Ihan yhtä lailla. Se on ihan yhtä lailla väärin se heidänkin ajatus. No niitä esimerkiksi 2005 vaan 6 tammikuuhun kun mennään, niin ihan samanlaisia nollakelejä oli kuin mitä nyttenkin on ollut. Mutta silloin ei ollut vielä niin hysteeria, internet oli vielä niin uusi asia, että se ei ollut kuin 10 vuotta, vai ihan ollut 10 vuotta ihmisillä. Eikä vielä niinkään pitkään ihmisiin saatavilla ollut kaikilla internetti. Niin ei pystynyt lietsomaan hysteriaa. Ja nyt kun se on kaikilla saatana kättä käytä taskussa, niin sulla on internet ja siinä voi vittu, taas on lämmintä ja se alkaa taas se lumipalloefekti siitä, että se lähtee sen sanaa kiertämään ja ihmiset alkaa massahysteriaa elämään, että ilma on lämmin. Niin voi. Mulla ei huolestuta yhtään. Niin ja se sanoo tämä, mikä se oli se kepulainen kansanedustaja, kun se piti se
kunnon saarnan tuolla eduskunnassa. Tässä TikTokissa oli se video, kaksiosainen video. Mikä Hoskonen se oli? Niin on sanonut, että eihän niinku mettähän ei joku 20 ja 40 ikävuodet niin hiilinieluja, vaan sitten ne muuttuu päästölähteeksi. Esimerkiksi nyt talavella niin eihän hiilidioksidipäästöjä ei ole niinku, tai ainakin hiilinieluja on niinku olemassaankaan. Pellot ja kaikkihan, niin nehän on jäässä. Eihän ne ei tee niinku mitään. Se kannattaa kahtoa siellä. Olikohan se Hoskosen, kenenhän se oli se TikTok-sivu, niin siellä oli se. Joku 7-8 minuuttia, mitä se oli se puheenvuoro. Siellä kyllä annetaan taas laidallinen. Miten tämä lähti rullaamaan näin saatan? No. Mitä minä sanon nosturissa? Kärry painaa 29,3 miinus 1,5 tonnia. Tämä on 27,8. Hyvissä ja ravolle, että jos sieltä kuuluu jotain outoja ääniä, niin ei kannata lähteä yrittämään nousemaan tuohon. Pienempää pykälää. Oi kauhean kuoppatus. Täällä kyllä tällä Mersulla siinä mielessä pärjää. Se ei niinkään tuo hias vaihelaatikko. Se ei haittaa mitään, vaan tuo telin nosto. Tuo on äärettömän hias. Niin se niinkään tekee sen suurimman ongelman tuohon ajamiseen. Kun se pitää laittaa niin piru aikasta. Varsinkin huonossa paikassa se on hankalaa, kun et liian aikasta pysty laittamaan sitä. Oho, nyt meni kyllä liian iso vaihe päälle kuin 8. No joo, vaatelin ja rässinkin sitä pikkusen. Tönkkilukko mulla on jo päälle. Naavilla. Tuossa on pahin paikka, josta seuraava tässä alkaa vejättämään. Tehtopaatamme teliin. Missä se alkaa niinku kevyesti. Minä en ole niinku kaasupullin asentoa muuttanut mihinkään. Tässä alkaa kevenemään. Säästellä hiesua vähän. Ja panna matelikin alas. On se tuosta vissiin kuorman kanssa. Eikö kärryn kanssa kääntänyt tuonne. Mutta kun tuo perkele tuonne, niin joutuu käymään sitten tuolla kesätien päässä, niin minä näitä laitteista mahdollisimman vähän menisi tuota
Joo, ei sekään nyt tuosta. Ei saata, ei mitään mahdollisuuksia. Tää kahta semmonen kohta, missä on. Mä olin ilman vähän männyn taenta näkyy tuolta. Kun ei tiedä, minä tiedän, onko tämä Metsähallituksen maita vai yksityisen maita. Laitetaan sen, mutta tuosta on tuo menneen joku tielinja näkyy. Tuossa pannaan siihen kohtaan. Onko tänne joku tulossa? Ei. No. Joo, semmoinen. Sattuuko se kohdalle? Se sattuuhan se. Joo, tielinja siitä menee tosta. Tää tielinjan pohja, maapohja. Niin on maapohja tie se. Niin. Mulla on myös henkilökohtaisia kokemuksia siitä, että kun on jättänyt puita johonkin, niin siitä on tullut varmasti sanomista, kun on joku muutama pari männintainta on mennyt mutkalle, niin sillä minä sanon, että kahto semmonen kohta, mihin missä ei näe männintaimia. Eihän niin, se ymmärrä ilmeitä, että sanoisin minä itsekin, jos minun omia mehtiä olisi. Joku puuautokuski omiin lupiin ei nakkele männyn taimien päälle puut. Kyllä minä siitä laskun lähettäisin. Ja täällä sitten, kun on niin saatanan verisiä osaa, eli vetti tuolla alhaalla, niin siellä ei. Siellä ei niinku ihmiset, niin siellä ei monestikaan, niin siellä ei niinku minkäänlaista naapurisopua ollut, varsinkin kun hakkuut oli. Niin se oli monesti ajomääräyksenkin laitettu, että puita ei saa säilyä sitten. Niinku konemiehillä oli viesti laitettu siitä ja siitä eteenpäin, että oma omistajat ei ole päässyt sopimukseen vaan puun varastoinnista. Niitä oli monesti semmoiset, että sinne ei sopinut montaa konekuormaa aina siihen saatana. Justiinsa tämmöisiä pikkupätkiä, että joku pikkuinen tielinja-aukko oli, niin siihen mitä sopii puita, niin se piti olla periaatteessa niin konekuskin kanssa puhelinyhteydessä tai sen laittoviestiä, että parin kolmen tunnin päästä alkaisi olla taas tilaa ahtaas. Niin. Eikä se kuulosta täälläkään olevan paikalla. Melko katkeria ovat toisilleen tuosta. Että saa vikun talaviteitä tehdä ja varastopaikkoja. Ei se varmaan mikään päätä huimaava ole se korvaus, mitä saa vinttu.
saa sitten ihan itselle noin, totta kun tästä täyttöjä on. Se valkaa komiasti aurinko noin. Nyt kato aukasta ihan ovi, kun oli mukava, kun aurinko, aamu aurinko nousi. Sateenkaarihin näkkii tuolla. Näitä näkkiikö se tuota kamerassa? Tuossa koiranleuva alapuolen. Nytten tuon koiranleuva alapuolen. Tuolla on tuonne. Ovien näköinen. Nämä on niin ihan parasta nämä aurinkoiset aamut. Alkaa niin maailma heräämään pikkuhiljaa. Itse on jo puoliväsyksissä, kun toisilla on vasta aamu alakka. Tuolla ne vasta oli jännä niin seurata tuolla Tukholman seuvussa koko lumia. Siellä niitä ympäryskuntia, niitä mitä siinä on, niin tähän on vaikka kuin mahdotosin niitä pikkukuntia. Se oli jännä, kun itse lähti aina joskus 2-3 aikaan liikenteeseen ja siellä keräili jotta kuormaa, niin keräilykuormilla lähi aikaisesti aina, kun piti ajaa kaupungin osien läpi ja muuta, niin se oli jännä, miten se alkoi 5 aikaan niin aina vilikastumaan se liikenne. Se oli jännä seurata niinku sitä, että miten alkaa tuommoinen suurkaupunki niinku heräämään, vaikka ei lähelläkään ollut niinku kaupunkia. Siinähän on niitä esikaupungin osia, miksi niitä nyt sanotaan, jotka on niinku parinkin 20-30 kilometrin päässä Tukholman keskustasta. Niin. On nyt selvä asia, jos 6:30-7:00 pitää mennä jonnekin töihin, niin saavii varmasti Tukholman seuvussa niin aina tuntia aikaisemmin lähteä, vaikka minne olet menossa. Tuli mukava seurata sitä kaupungin niin heräämistä aina päivään. Täällähän nyt ei niin huomaa, että
alkaako täällä ihmisiä liikkumaan, että ei täällä kyllä liiku kenttä. Ja täällä sitä ei niinku huomaa sitä. Oho, katsotaan, kun losaatti koko pino. Täällä ei kyllä huomaa, että alkaako maailma heräilemään, kun ei oo kulkijat. Pitkiä nämä kuusi tukin, niin oikein tuo apupankko ei satu näillä tuota niinku kohdalle. Justiinsa pitää niinku apupankko etulaijasta ottaa tuosta. Tai tuun puolelle. Kumman niin oikealla puolellahan on ne pinotsi. Noi ikkästi. Perkele, ei mulla puhelinkaan matkassa, kunhan tänne ei oo kettä tulossa. Eikö oliko mulla puhelin? Ei. Mennään mä tuon gardiinin kiinni, kun se on tuo... Tämä tanko saatana, se joskus. Mulla yhden kerran se tipahti tätä huilasi itestään puolesta. Ei jää matkan varre. Tuo on raitis tuuli tuolta keolan puolella. Joko tänne YouTubeen on tullut jotain kommenttia. YouTube on mennyt sekaisin, niin oli se Ylen haastattelu, mikä se oli. Mikä Teemu se oli siinä. Sieltä oli YouTube mennyt. Ennen on hanurimusiikkia kuunnellut, vaan nyt sieltä ei tule mitään muuta kuin eläinporno. Olisiko tuo vaikka se väärin kirjoittanut. Toimittaja kysyi sitten vielä, että eikö ne miellyttänyt silmään, niin se ei alakuunkaan. Pikkusen niin altakulumien kahta kameraa vielä, että pikkusen niin kyseenalainen oli se vastaus kyllä. Ja mä kääntymässä tuossa kesätiin päin. Ottaisiko vielä yhden kaksi nippua ulos? En minä kehtaa. Perkele se menee. Menee sitten ikuisuus. Perjantai-päivä. Hyi kaikki. Pääsee rasvailemaan vehket ja huoltelemaan. Johtaja aiko käydä mainottaa aamuksi koivukuorman tekemässä valmiiksi, kun se on tuota. Mitä piitteen kuorman tekee päälle, en tiedä mitä se ottaa koivuja vissinkin. Niin, mainottaa aamuna huolto. Huoltoluulassa niin menee sinne sitten. Taputetaan. Kyllä se ykköselle asti ysiltä vaihto, kun
naputteli vaan ja antoi vaan ohi hiastua. Johtuiko se vaan siitä, että vauhti sattui olemaan niin hiasta? No, toki tyhjäkään ei ihan päästä, että se sopii kääntyä. Tuolta vaikka kauempaa koukkasin, niin se täältä nyt menee, niin kuinka paljon on kauempaa menee nuo eturattu? Missä se tuossa on? Olisiko joku 1,5 metriä kauempaa meni eturenkaat, tai kolmiokselin kaatu samalla, tai niinkö Volvo, varmaan sama akselin väli on. Semmonen opereissa, niin joo, katsotaan mitä tässä vielä keksitään, niin nääkään tulta hakemassa. Kahto sitten mitä keksii taas. No joo, nytpä ne on taas puut kyyvissä, minä panin tulta. Mitähän siinä, no ei siinä tarvi enää 6-7 tonnia, 8 tonnia lyödä tuohon kärryyn, sen verran jätin vaijaksi. Saattaa olla ratkaisevia tonneja, jos se ei rataas piäkkä. Tätä vielä kuormalla, jos se ei rataas olisi pitänyt. Niin. Jättää tuon verran vaijaksi. Eri kevästi tullut. Niin se monesti kyllä on nyt mäkkeen kun jääpi kiinni, niin sitä tarvii puoli nippua, kun otat, niin monesti jaksaa lähteä liikkeelle. Tai joku pehmeä paikka. Polokastaanpa vähän tätä lunta tähän suojaksi. Aamulla, kun tulin tänne aamulla sitten, muistanut laitoja aija. Tää ajetaan nyt. Tätä reunaa ei paljon pysty ajamaan, kun se ajetaan. Lumivallissa melkein kiinni. Täällä tulee vähän leveämmin kohta, niin polettaa, kun tuon äskenen jälkeen niin kovaksi kuorman. Huhtikuulla jos olisi, niin silloin ehdottomasti laijasta laittaa polokia. Jos uutta lunta tulee, niin aina laijasta laittaa polokia silläkin. Menkää vaikka kuin liukkaksi se tie, mutta kunhan siihen polanteen saapi vain, niin se on aina yhden päivän eteenpäin. Niin vähintään se yhden päivän eteenpäin kestää se tie. On polanetta mitä sulla. Täällä kun se ei huhtikuussa monestikaan sajattu. Hirveitä määriä lumia. Ainakin nyt, kun se käytti sulana kaikki nuo asfalttitiet ja tuommoiset, että sitten täällä, kun ne häipy polanteet, että se alkoi tulla maat näkyviin. Nyt kun se satoi tämän lumen, niin vaikka tämä ei pahimmoinen, kun se on pakkas lunta, niin tämä ei oikein polokea. Nolla lumiahan se polokeutuisi paremmin, mutta kyllähän tästä tietenkin useamman kerran ajaa. Tulee melko kova pinta tuhta polaan. Nämä ui sotana vesikohat, niin nämä ne on aina niinku myrkkyä justiinsa tämmösiin niinku mäkipaikkoihin, kun ne kantautuu rattaassa nuo veet. Tämä kuivalla lumella, että ne vähän. Vähän kuivuu nuo pinta.
sitä mennään taas. No sanotaanko, ei ihan onnekki joka kohtaan tarttu. Oi helvet. Nyt olisi tullut vaikka täydellä kuormalla, sen verran hyväksi saa nyt, kun äsken meni tuonne alas. Hiekkaatu. Hyvin tuli. Oikein niin kuin hyökkäsi mäkeä ylös mersu kerrankin. Vaikka ei autossa ole edes painaa niin paljon kuin äsken. Sitä oli mitään 19 tonnia, kun sitä oli pikkusen vajia 16, kun se oli nyt. Huvin tuli. Siitä nakeilla puoli nippua vähän reilu tuuhi. Paljonko se oli vajana? On melkein puolessa tolovassa. Siihen topaattaa. Katsotaan mitä ne näyttää. 36, eli se on 34,5 tonnia on kärry. Kaksi tuntia ajoaikaa, sitähän pääsee melko kauas tuonne. Tai jos sä oot tuolla välillä taako, niin ei tarvi tuota monneen otteeseen taakoon. No se on jännä, kun se sähän se aina kun vähän antaa kaasua, niin jäähytin neste. Vai ei sinne niinkin näkyy vaan vuottaa oossa. Oli se saatana se edellinenkin mersu, millä ajoin. Se oli kans kun antoi vähän runtua, niin. Se pikkusen niinkin jäähytys neste tuoksat. Totta se tuota. Jos paisunta säällien huohottimesta turrautta. Eihän minä vieläkään muista noita työvaloja sammuttaa. Minä niitä on jo 3 kertaa ollut sammuttamassa. Aikunut sammuttaa, vaan en oo muista. Joo. Akkuhan se loppui äskettäin, se oli pakko tuota lopettaa, oli vähissä. 6% oli ennen, että minä vaan lataan. Saadaan vielä tämä loppukliimaksi tästä niinkö nauha. Paljonko 34,5 kun minä sanon, että kärry? Nyt on 27,8, no se on aika lailla niinkö vittu. No. Aika lailla pitää kutis. Tämä on kyllä hyvässä pinossa 6 tuki. Herranen ja kaali ajaa. Ihan niin kuin tieltä päin vielä purettu kaiken lisäksi. No eikö se sopinut sinne välille? Pannaan toisinpäin. Noin. No eipä ne ole ihan kaikki muut kappuut niitä loppua vasten. On niin justi.
Karsporissakin puut on melko vähän näköinen. Minä eilen kävin ilta Oulun reissun jälkeen vielä. Kiilasin saalle kilometrille niin yhden Oulun reissun tosiaan. Ja kun Karsporin reissun, niin helvetti ollut monta autokuormaa pihalla puuta. Eikä tämä ollut illallakaan ollut. Johtaja sanoi, että se oli jutellut sen purkukoneen miehen kanssa. Sitten jos tätä tahtia tulee niin puuta, niin sitten laavattaa tavasti yöllä loppuu puutehto. Se vissi on laivan kanssa ongelmaa, kun oli pakkaset, niin ne ei ollut jäänmurtajaa saanut, että se olisi päässyt tuohon Kaaliksi satamaan se tuontipuulaiva. Ja... ne on onhan ne Piitteosta asti joutunut ajamaan. Se on Piitteossa päässyt satamaan se importtilaiva ja importtipuulle. Ja tällä sanotaan, kun tuontipuuta kun tullut, se on importiksi sanovat täällä aina. Importtipuuta ajaa. Ne vissi sieltä asti ajaa noilla vientiautoilla. Siellä on se oma porukka, mikä Piitteossa ajaa niin SCA-tehtaalle ja sitten Kapalle ja minne kaikkelle, niin siellä ajaa niitä laivapuita aina. Joo. Tiedän, että on tarpeeksi, mutta se minä olen menossa Suomen puolelle, niin kestää olla enää. Laittaa se hajous. Kukaan helvetti se on tämmöisen pinan tehnyt. Saatana pyörii omiksi. No. Estääkö sen kovin paksuja jynkkiä olla? Täytetään vähän siivota tätä. Sorttuu niinku kuljettaja perjantai-iltana. Tuosta nuo ainakin. Jee, täällä oli kauhia reikä tuolla kesken. Eihän se onnistu. Alakku. Jee, laitettava nyt. Tuolta otetaan vähän. No siinä nyt alkaa olla. Ja siinä nyt alkaa olla. Kyllä saadaan tuohon semmonen nätti kukkura. No. Silviis. Nyt helvetin muista kyytiä. Tervolla. Kaksi. Sehän ei oo kuin 7-7. No niin, pyörähi. Tietenkin sinä siihen pyörähi. Miten muutenkaan. Pannaan vanhaan malliin kooravaaka tässä. Tää vanhaa näitä laittaa. Etelässä laittavat 100-prosenttisesti nivun päälle makkaamaan kooran, kun ne on kiinteäasenteisia nostureita. Kiinteäasenteiset nosturit ja pitkä peräylitys, niin. Ja pitää laittaa tämmösiä kuusitukkuja, kun lastaat aina sermiä vasten. Puhut, että menee akselipainot ohkeen. Niin se oli mulle se oranssi Volvo. Aina kun laittaa tukkikuorma, niin sermiä vasten.
Ei tietenkään ihan niin lyömällä sermellä sillä, että 10-15 senttiä irti tuota. Miten se tuo on tuolta, vaikka minä olen perkele sen käsinkään laittamassa rohkkuun? Ei se meni niin liukkaaksi nyt, kun se on tämmönen pakainen tämä keli. Pannaanpa siihen ja pannaan tämä vähän ylemmin. Ei näytä niin hölömmän eri tasalla. Silläpä puhaltaa kylmästi, herranen aika. Tuolla ei mutkassa tuolla puussa. Lippunaaha, onko se tehty tarkoitettu? Mikä? Se on vissiin tielinjanaaha, kun niitä oli tuolla. Lähdettiin tuonne suolen laskeutumaan, niin siinä talavitien risteyksessäkin oli ottaa nauha. Annapa sieltä automaatille kuin kaakosäätimelle. Siellähän on purku pitäisi olla käynnissä. No niin, nytpä se on tuota. Pissailtu. Otetaanpa tuosta vielä lattiamatto, saatana kun hyppää täällä. Niin paksussa veessä tämä, että nehän kastuu kaikki supat. Tässä on muuten semmoista saapausmallin kengät, että ne saa aina potkastua pois. Talavella joten niin tulee aina kiivettyä kengät jalassa tuon. Niin. Mitä minä tässä pannaan tuon? Kengät jalassa tulee kiivettyä. Ja varsin kun hyppää tuossa. Kun on niin ahasia lakatilaa tässä. Vai tämä vielä niin ahas ole, kun E-malli sisussa oli. Siinä ei ollut mitään mahdollisuuksia kenkiä laittaa samaan paikkaan, missä jalat. Kuinka pitkään tässä on mennyt? Reilu 2 tuntia. No niin. Tää on ajella tuonne melkein ison tien laitaan ja siellä kirjoitettu kuormalappu sattui. Se on tulossa. Tässä on yhden auton tullakin tänne ajaa. Nyt sammutetaan työvalot. Ja lepaasto. Ja vielä jonkun vuoden saavi taimikko kasvaa ja saavi käydä koivut sahailemassa poistumaan. Thank you.
Ja tuli mukava painopiste auto. Ei tunnu niinku yhtään keulapainoiselta, eikä juuri oikeastaan takapainoiselta. Tietää tuosta keinumisesta, että se on niinku... Okei. Niin kato, niin meille laittanut sähkö, meidän yhtiölle, millä ajetaan tuonne, tai minkä puita ajetaan tuonne Ouluun, niin katsoin sanonut sähköposti, että ei se purkuun vaikuta, että onko siellä, onkohan se auki se puskurivarasto siellä, että niin sinne purkaa puskuriin sitten, en tiedä. Oli kuitenkin tullut viesti, että jos menee tähän lakon takia laittaa niin tehaspuolen kiinni, niin ei vaikuta purkutoimintoihin. Meille en tiedä sitten onko muille, mutta meille ainakin semmoinen tuli, että tämä ei niinku oo kaikkia koskeva. Kaikkia koskeva informasuuni. Ei yritäkään lyödä tyhjiä. On pitokeli. Pitokeli. Minä kävin tuossa päivänä minä vilimasin sitä 3 tonnin videoa. Tämä perkele oli kyllä kova pola. Niin piti niin ihan lipsuttelemalla tulla jontoja. Kun jontoja nousi ja kun sätki tyhjää. Vähän niin jaalee niin pehmeästi. Tuo mitä ne kärrypaine. Tässä on 43 tonnia, kun minä panin 46 tonnia. Eikö 35 600? Niin se taas. Silloinhan se on oikein. Joo, kun se pitää meillä ensi viikolla vissiin aletaan ajamaan tuonne juna-asemalle kolariin, niin pitää olla tuon vaakatikissä. Minä olen sen kalibroinut nyt tuota testipunnuksella ja Oulun kuormalla ja Kaasporin kuormalla ja tällä kuormalla. Ja se pitää meillä alkaa pitämään sitä vaakaraporttia manuaalisti ylhäällä, kun paperin Excel-taulukkoon kirjoitetaan vaan. Vaakan lukema ja siltä vaakan lukema ja erotus pitää laskea sitten. Eli samalla lailla niin oli silloin alakuun. No silloin kun en saa ajo Oulussa, niin sää silloin tuli jo. Tuli jo, mutta se ei ollut semmonen, muistaakseni semmonen niin must juttu, että se täytyy. Se on pakko tehdä. Suosittelivat, että tehdään sitä kalibrointia. Kyllä sitä kirjoiteltiin jotta siihen. Ja kukkaahan ei varmaan jos manuaalisti. Niin no nyt ne tietenkin kun ne vaakat on semmoisia, että nehän lähettää suoraan. Niin eikö se lähetä Logforceen, vaan miten se menee? Mennäkö se suoraan se tieto tuonne Logforceen? Niin sehän tulee automaattisesti se tieto, että jos ei ole niin semmoisia systeemejä. Sehän saavi vaakan kohdalleen, kun vievi kuorman ja kirjoittaa 0,9% viremarginaalilla viereiseen sarakkeen. Kukkaahan ei sillä tietenkään tee, sehän on selvä asia. On semmoinen mahdollisuus. Saa käyttää, mutta ei ole pakko tätä neuvoa. Itellä ainakin tulee semmoiset syyllisyyden tuskat, jos yrittää viilata linssiin. Miksi se pitää viilata, se pitää kutisa vaaka. Oi.
Oi. Kirjoitetaan mä nyt poistu. Uutte. Yyt. Ensin kirjoitetaan yyt. Elikkä ulos. Ja sitten yytte ulkona. No siinä on upea pakka tuossa, se kun haluaa tulla tuohon. Otetaan mä tuolta lipenteri yksi. Aletaan kirjoa. Miten se tämä saatana, kun se ei sormiperkeli joskus ota tuohon, niin nyt kansio ottaa tuohon kontaktia tuohon hiir. Nämä on sitten taas niitä juttuja, että nämä minä blurraan, koska kun minä tässä näkyy ruus. Henkilön nimityksi. Oliko se noin se meidän auton numeron loppu? On. Puumerkkihän on tuo se saa uskaltaa jo sanoa ääni 8428. Mikä se on päivä tän? 5 töistä. Perjantai ja 5 töistä. No se on aika hyvä tuo. Passelisti passa. Perjantaille. Pannaan suomalaisen tyyliin. 03 ja 24. Mikä se oli tämä myyjän nimi? Oli Tuomo. Oliko se väliviiva? Ja ne on tämän yhtiön puita ja Tervola on vastaanottaja. Kraania on 63 nippua. Ja mitä se kilometrihomma? Olikohan se tuossa tietokoneen järjestelmässä se kilometri? Pitääkö se kahtoo vielä se? Sitten on AR on tuota toimittaja. Minäpä tsiikkaan öökalla. Onkohan tässä batteria? Minä eilettä olla laannut täytteen tämän, kun se on Windowsin. Windowsin tabletti, niin se saattaa olla, että se on syökässyt yöaikana. Ei, joku täällähän on puoli batteri. Porn starter order. Missä se oli tämä tuossa? Visa production. Avstont, ei ole Avstonttia laitettu. Ei ole Avstonttia laitettu. Paljonko täältä on tuonne Jutosahalle matka? Eikö nyt meni väärä saha? Tuossa on korvina. Se on tuosta oli 80, eli se on 4 kilometriä, kun se on tämä
Joo, no ei se nyt ole niin yhden kilometrin päälle. Eli tästä niin 4 kilometriä lisää tuon. Malmiautohan täällä menee. No ei ole iso 14 kilometriä, vaan se on tuosta saatanan pikkupolkujen kautta. Kaksia. Väglängd 4. On tästä nyt perkin 5 kilometriä. Pannaan 207. Oliko se oikein? Mistäkin minä väärin? Piste. Noin. Pannaan noin. Semmonen. No mä olen väärinpä, että se ei siinä enää aina katsota. Eikä teko lähteä tuota puotattelemaan tuonne. Ja on 3 tuntia 220 kilometriä. Niin. Saavi 3 tuntia reilu. Puotella menee. Riippuu minkälainen keli se on tuolla alhaalla. Jokohan se on kuivunut. Toivottavasti. Toivottavasti se on kuivunut. No niin, sepä oli tähän asti tämmöstä. Ja tässä kohtaa näyttää tältä. Äkkiäkö siinä mitään? Vielä on 7 minuuttia. Taukoa jäljellä. Siellä on Svansteinin hiihtokeskus tuolla. Tähän jään tuota taukoa pitelemään. Olisi sinne vielä 1,5 tuntia ollut ajoaika, että justiinsa omalle kylälle riittänyt, mutta ympäsen satana jäähän melkein kotiportaille. Niin. Tauon vietto. Mikä lirinä ja lorina se alkoi kuulla? Niinkö se mukaan sullaa tuota? Niin se tippuu tuolta joo, kun se pölylumi, kun helvetti semmonen tämmönen. Näin tässä näin, niin tuolla aikaisemmin. Semmonen pölylumi oli, että välillä ei sermiä näkynyt, kun oli tuota sen pyöritti tuota lunta tuossa. Suomalaiset on kelekkailemaan menossa. Siinä ei ole putsaali takavalot, kun kierrellyt ja kaarellut tässä. Ihme vähän vaikka semmonen pöppyrä lumiini tarttu tuohon perään. Mikähän siltä nyt tulla? Tuossa piti jo
puhelimessa olin tuon Itä-Suomen perkele ärräpäätä ja piti päästellä, kun joku äijä niin hyökkäsi rattorilla tuosta pellosta, Ruotsin pellosta. Se oli justiinsa sen näköinen, kun se tuli siihen risteykseen. Onneksi aloin hölläämään vauhtia. Tuo ei varmaan malta pyssyä tuossa risteyksessä. Eiköhän perkeleen apina niin lähtenyt ettei ajamaan. Onneksi ei ollut kuin 60 vauhtia. Minä antaahan tulla omalle kaistalle, tai tulee siitä, kun se kääntyi vasemmalle. Niin. Minä antaahan se mennä omalle kaistalle, että minä suikaan sen sitten ohi siitä. Niin vittu henkilöauto tietenkin tuli vastaan. Tää alkoi näkymään, silleen en tohtinut lähteä ajamaan. Eile siitä. Piti siinä vähän torvea soittaa. Jerikot pohjassa mennä ohi. Vähän kansainvälisiä käsimerkkejä näyttää sille äijälle. Joku sillä oli, minä tein, oliko se linko semmonen pikkunen perässä vai mikä, en niin ajatellut. Ollaan sit sivulla, sit oli paatunut jäässä ainakin oleva. Semmonen niin ei sattunut nauhalle tulemaan. On kyllä mahtava keli. 3-4 astetta, mitä sitä oli pakkasti. Joo, tuon tosiaan tuossa Vanstenin hiihtokeskus. Se ei nyt vielä tälle, se oli joku äijä ostanut tuon hiihtokeskuksen. Se oli vasta seuraavalle talavelle, kun sillä oli suunnitelma. Aukasta se on tuossa on. Näkyy varmaan nuo rakennukset. Siinä on, onko siinä ainakin rinnekahvila? En ole koskaan käynyt tuolla, että mitä nuo on nuo rakennukset. Siellä on useampia rakennuksia. Mutta se oli vissiin joku semmoinen, että sillä on vissiin kontakteja turistiporukoihin. Tai nyt matkanjärjestäjiin. Oliko siihen peräti tarkoitus tulla ihan majoitushommaan ja semmoista. Tai rakentaa. Tuo alkaa tuohon Aavasaksan vaaralle, niin ilmeisesti se sama, joka tuohon Övertorniolle rakensi sen Luppiopärjetin, niin sen mökkikylän 40 mökkiä. Vasta oli meidän, mikä se on? Facebookissa oli se meidän kielen, mikähän se uutiset se on. Siinä olivat haastatelleet sitä. Mikä se on? Juhan Väisänenhän se on se, joka omistaa sen. Sillä on ympäri tässä Norrbottenin niitä turistipaikkoja. Se, että pikkusen on vielä niin kuin, jotta pankki ja ELY-keskuksen kanssa muuta on neuvoteltava. Että kyllä alkaa rakennushommat, niin 80 mökkiä ja hotelli siihen Aavasaksan vaaralle. Oliko se 13 vai 16 miljoonaa euroa, kun se oli kustannusarvi. Sillä oli kontakteja tuon, missä niitä oli, Hollanti. Sitten oli tuonne jonnekin Aasian maihin, oli niin matkanjärjestäjien kautta, niin vähintään 3 vuodeksi on niin myyty eteenpäin. Sitten kun se valmistuu, oliko se 2025 vuoden loppuun, miten ne piti olla valmiina. Niin siitä avauksesta niin 3 vuotta eteenpäin on myyty eteenpäin. Niin kuin oli tämä se Luppion mökkikyläihin, niin se on monta vuotta eteenpäin jo myyty loppuun matkat siihen. Silloin sitä tohti investoida. Jaha, nyt sopii puhelin tuolla.